aloittaneet nyt viralliset rikostutkinnat Kenterisiä ja Tanuuta vastaan. Epäselvää tosin on vielä se, mitä käytännössä nämä syytökset koskevat. Koskevatko ne dopingepäilyjä vai tätä mystistä moottoripyöräonnettomuutta? KOK:n suomalaisjäsenen mukaan asia on joka tapauksessa kreikkalaisten osalta käytännössä selvä, vaikka KOK:n muodollinen päätös siis vielä puuttuu. Heidät on nyt suljettu kisoista pois ja kisat jatkuvat ja näin vaan urheilussa on. Ja valitettavaa tietysti, että se nyt piti olla juuri tähän aikaan ja juuri kaksi kreikkalaista, mutta juttelin KOK:n tämän lääketieteellisen komission puheenjohtajan professori Ljungqvistin kanssa eilen. Ja professori Ljungqvist sanoi, että tämä on ollut kauan jo tiedossa, että he ovat piileskelleet jo tavallaan jo vuoden verran, että tämä ei mitään uutta ole. Ja taas positiivista on se, että me rupeamme huomaamaan, että WADA ja myöskin KOK:n tämä lääketieteellinen komissio ja se työ, mikä on tehty, se rupeaa kantamaan nyt.